kilpailujohtajana Lehtomaa Hanna. Tässä on tuomaristo. Leinosen Juho. Ja sanomia, mitä sä teet? Linjatuomarina tänne. Sör Veikkasen Anne ja Tyyli. Snellman Tuffi ja Kulma. Perä kannattais laittaa toho. Ihan rengasvalli asti. Ettei lähde leikkaamaan tästä. Kun tästä halutaan tehdä mutka. Tässä on yleensä ollut se ongelma, että tässä lähdetään heti leikkaamaan ja yritetään päästä mahdollisimman nopeasti tuonne ykkösklippiin. Ja se ei toimi. Ja tästä pitää ajaa niin kuin ulkolinjaa. Että saa auto heti oikeaan kulmaan. Pienellä käsijarrulla saa vetää irti, että pääsee nopeasti siihen oikeaan kulmaan. Nopea lisäys tuohon entry-tapaan. Siis nyt kun lähtee liini vasemmalta, niin vastaheitto sekä käsijarruveto, molemmat on ok. Nopea veto kulmaan, saman tien siihen kulmaan, millä lähdet tästä suorittamaan. Ei semmoista hidasta vääntämistä yömmäs, vaan ohjaavien keilojen mukaan kunnos näppi siihen ja sitten tohon suuntaan. Kyllä. Sitten puolenvaihdon jälkeen vasta jarrutus, jos tarvii käsijarrulla himmata. Ei ennen puolenvaihtoa. Diesel zone eli alue, missä saa hidastaa, on ennen ykkösklippiä. Ykkösklipin jälkeen ei saisi periaatteessa käydä jarrulla enää. Sillä ajetaan kaasulla se loppumutka, takamutka tuossa lisäämällä kulmaa, sitten otetaan vauhtia pois. Sama juttu, kun tullaan takaisin tuosta puolenvaihdon jälkeen vasta jarrutetaan. Ja ennen vitosklippiä. Sieltä pitäisi taas olla kaasulla loppumutkan läpi. Viikki. Missä haluatte nähdä sen puolen vaihon? Kun jotkut tekee sen aikaisin ja jotkut hirveän myöhään, niin keissi ajatellen, niin onko siinä niinku... Mä näkisin, että se tulee olemaan oikeassa kohdassa, jos toi takapussi on mennyt kunnolla. Elikkä tuonne ihan taakse, jos pääsee. Se on ehkä sellainen jakaja siinä, koska eilen treeniaikanakin niin siellä tuli isommat erot, että osa porukasta ei yksinkertaisesti löydä sitä viimeistä aluetta ennen tätä sisäklippiä tässä. Sinne, jos sä pääset, se linja on niin kuin jouheva tuohon sisäklippiin ja sen jälkeen se niin kuin meno tonne tulee automaattisesti kohdalle. Periaatteessa silloin, jos siinä olisi niin kuin rata piirretty tuohon, niin silloin se osuisi siihen. Sitten jos sä ryssit siellä aikaisemmin, niin sit sä oot väärässä paikassa täälläkin. Siinä se jouhevampi puolenvaihto saa olla tässä, koska se lähtee kiihdyttämään tuosta aika pienestä kulmasta pikkuhiljaa, niin siellähän ei tule semmosia niinku tämmösiä, vaan se tulee niinku nätisti ajamalla kulmaa suurentain tuonne klipille koko ajan. Vastasiko kysymys? Entryssä no go zone tossa. Liidin ei pitäisi missään tapauksessa olla lähelläkään tuota viivaa, mikä on tuossa asfaltissa. Jos tämä otetaan huomioon, että se on täällä ohjaavien kellojen kohdalla, niin siitä on vaikea hypätä noin sisälle. Silloin ollaan jo huomattavan sisällä. Chase saa tulla siihen lähelle jopa sen viivan päälle pari ajossa. Siinä on keila 1,5-2 metriä sivussa. Jos sitä ruvetaan hipoa Chase, niin sit se on ulkona radalta jo siinä kohtaa. Viime vuoden tapaan nollapisteet klipeistä, eli jos kaadat yhden tai kaksi keilaa yhdeltä klipiltä, se on vähennys. Jos kaadat kaksi keilaa tai useamman kahdelta klipiltä, sit se on suora nolla. Jos ajat ton yli, se liidinä suora nolla. Niin viiva yli? Ei viivan, vaan keila yli. Joo. Viivasta tulee vasta vähentää. Joo, eli kaikki boksit, mitä on maalattu, niin täydellinen suoritus, pyörä sisään, pyörä ulos. Onks toi sisä sama? Sisään riittää kuin koskee. Se on pienempi. Joo, ja siinä on myös lyhyempi matka keilasta siihen alueeseen. Onko siellä tyyli, että puskuri käy siellä vai rengas? Se riittää, että käy puskurilla, kun sä oot kuitenkin oikeassa paikassa. Niin, joo. Kiitos. Renkaata täällä ja keulaa siellä. Sitten vielä tuosta kolmosklipistä se ulkoklippi, niin se kannattaa hakea. Sillä jos kolmosklippi ei osu, niin tuosta sisäklipistäkään ei saa pisteitä. Eli siis kertauksena tosiaan vielä se toimii kuin kertoimena. Eli jos et saa sitä kolmosklippiä, niin silloin sä menetit jo saman tien sen seuraavan. Lähetys vielä, Asko demonstroi lähetyksen. Niin, mulla ei ole siis muuta, mutta joka kerta kun te tuutte viivalle,
Mä näytän sit aina kyllä vielä viimeisenä, että kumpaan puoleen menette, jos on epäselvää. Siitä ei tarvi huolehtia. Ja sit se, että kun te ootte siinä viivalla, niin mulla on kolme asiaa, mitä mä haluan tarkistaa. Että mä näytän näin, niin se katkaa, että teillä on hanssi kiinni. Sitten on tälleen, että kypäräremmi on kans kunnolla. Ja sit vetätette vöistä, että ne kaikki on kans varmasti kiinni. Ja jos teillä on remmit, niin sit myöskin se, että ne on kiinni. Et ne on ainoat, mitä mä tarkistan. Että te ihmettele, mitä mä niinku joogaan siellä. Niin. Siinä on syy. Mulla ei muuta. Maailman on. Jes, vetoja! Ciao, tervetuloa uuden videon pariin! Mitä me tällä videolla tehdään? Me ajetaan kisaa. Okei. Okay. Ollaan täällä Turun messukeskuksella. No niin, ei mitään. Vastaan. Silleen niin. Ai! Ei me pojat suoraa linja tossa. Selkä. Mitä? Pomma rooka. Cut. Huomenta. Mitäs Seppillä ennen meni? Kyllähän siellä oli vähän niinku... Oliko menää meininkiä? Voin kertoa, että kyllä oli. Nukuttu on ja... On nukuttu, hyvin on nukuttu ja... Kauheen hyvät uistimet oli tänne Turkuun viimeisenä. Siimakaan ei mennyt poikki. Joo, onks noin etuvetta? Oo. Vai, mistä vaihda? Vanhat oli semmoset hotrottikumit. Eli tarkoittaa mitä? Niillä oli liian korkea profiili. Ne otti tukivarteen kiinni. Ja nyt sitten? Ja onneksi Kaukonen antoi meille, tai varmaan ostimme häneltä renkaansa. Niin. Eli sinne vähän tän tuonin eturenkaan. Joo, vähän pienempi profiili, niin jaksaahan pyöriä paremmin. Onneksi kaukaiset löytyy. Onneksi. Kova hommaa, tarvii kaksi lukkoa, että saa tankattua auto. No oikein. Sitä vielä kiritään ja osalle mitään. Vähän muokataan sitä. Sitten. Tää ei oo, ottaa rälläkällä pois, kun siellä on tilaa liikkua. Siinä ei nyt oo tilaa. Ei, sitä ottaa vanhasti otettu ton verran pois. Normaalit katastrofi. Mitä me tehtiin? Korjattiin. Muokattiin. Mitä me tehdään? Tuunataan. Ahtimen hihnapyörä piti ottaa toisen puolen rajoitin pois, ettei se lyö tuota hihnaa pois. Lähdemme kohta kisaamaan. Katson, että meillä tallissa on kaikki ok. Onko kuljettajalla kaikki ok? Meillä on vielä radioyhteyttä, mutta radioyhteyskin pian saadaan varmasti kuntoon. Homma on hoidossa. Assistenttini asentaa hänelle radiopuhelin yhteyttä, jotta voimme puhua ja keskustella keskenämme tuolla. Entryn oikealle puolelle. Se on nyt märkätä öljyssä tuosta. Oikealle puolelle, eli just siihen niin, meillä on tilanne. Nyt on öljytilanne. Nyt on vakava tilanne. Mä käyn kattoo. Mä en tiedä, onko se öljy, mutta se on märkä. Käy kattoo. Ilmoitan.
kolaritilanne tässä tullut selkeästi. Kuuleeko Markus? Mennään tonne. Voiko tätä rataa karkkaa? Mä kuulen. Tästä kiinni, ettei jengi voi suoraan kävele silleen. Täällä on ollut tilanteita. Mä en näe tossa öljyä kyllä, että tossa Entryssä, ei. Se kolari on tullut tossa niinku ennen Entryn sisäpuolella. Mennään pois. Ei se ota siitä, kun se on maali, niin se ei ota sinne runkoa. Tarvii saada johonkin oikeesti niinku metallia. On tää niin erilaiset näköinen niin video. Akku! Mikä siellä on tuotana, niin mitä te teette? Normaal katastrofi. Ei näin takana ajavalle kuskille, jos ajetaan pari ajoa, niin ei näkynyt jarruvalo, niin täytyy laittaa parempi, kirkkaampi jarruvalo, tuli sanomista. Normaal katastrofi. Ja semmonen saatana juostiin sit sinne tiskille kaikki asiakkaat töihin. Pi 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 pi!
No mut nyt on ledinaula. Oho, nyt on ledinaula. Ja se paine katki. Tänne näin. Ihan vitun hyvä. Mä tuun lupaan. Eksä jakso. Veetalakso! Kyllä! Haapala Matti. Vieläkin. On. Kaveri. Helme. Täällä on satunnat muhte. No niin, näin on tällä. Monta sulla on kuin kaikki? Sitä kolme. Laitetaan kolme. Tähän pitäis käydä hakea sellainen, minkä saa suoraan kiinni, missä on tää oikee päin. Mm. Ei tarvis peleillä taholla. Ostoslistalla. Se on kuule niin pitkä se ostoslista. Ja jos joku laittaa se kärjen jostain. Mä kun alan kirjoittaa sitä, niin se on Lahteen asti se listi. Ja sen voi kääntää ympäri, niin saa ensimmäisen sen, mitä tarvii heti. Käytännössä siitä rupeaa putoamaan ajolinjatuomarilta 5 pojoa, jos te vedette sinne viivan päälle. Auton puskuri, kun on nähtävästi siellä viivan päällä, niin se on siinä. Plus sitten tyylistä putopisteet. Se lyö oven kiinni tandemissa seuraajalta heti. Ja se on aika loppupeleissä pienestä kiinni. Siihen jää metriikaa 1,5-2 silloin, kun se osuu. Niin silloin sinne pystyy tulemaan taskuun ja heti entriin. Se on kriittinen paikka. Sitten muistutus siitä kolmosklipiltä, eli jos ette osu sinne, se on siellä ihan takana, niin myöskään se seuraava sisäklippi nelonen, se on automaattisesti, että siitä ei tule pisteitä. Eli sen nelosen pojot voi saada vain, jos osuu ensin kolmosen. Se nolla homman kertaus, eli nolla suorituksen saa, kun kahdesta kohtaa rataa on kaatanut keiloja. Jokainen klippi on merkattu kahdella keilalla, ei ole väliä, osutko tai kaadatko yhden tai kaksi. Se on siltä klipiltä keilan urin. Ja jos menee toinen, niin se on nolla. Eli yhteen keilaan kierroksella osuminen aiheuttaa vaan vähennyksiä. Ja se no-go zone kuuluu siihen, että jos sä meet sinne selvästi päälle, se on yhtä kuin yhden tötsän nurinveto. Sä oot silloin käynyt. Jos ne on taas moottoreilla, missä on kanttarit ja hiekat, niin sä oot silloin todella täynnä hiekkaa kanttarin väärin pois. Onks meillä jotain muuta ihmisiä? Ajittelu ei muuta ihmisestä on kysyttävää oikein näitä. Ajoiko Pro Kalkkonen viimeisenä vai? Meneekö? Mikä järjestö vai tuleeko se käydä? Sä tarvit sen laajan kuvan, kun mulla on niin iso nenä. Seppi, eikö Seppi niin? Mulla on muuten tällainen... Mitä sanot äsken tosta niin rattilukasta? Sano, että nyt pystyy ton entry heittää. Tykkäätkö sitä sitten korvalla? Toi on ihan just niinku teikäläinen. Sanoin sitä, että nyt pystyy tossa entrys tehdä heiton, eli tulla jo valmiiksi kulmalla. Kun uskaltaa tehdä sen, koska aikaisemmin mä oon uskaltanut, koska mun ratti oli yhtäkkiä jumissa. Tai sit se vetää oikealle ja vasemmalle, siis kovempaa kuin mun kädet kerkee ottaa vastaan. Ja siis se vetää niin kovat sattuu ranteisiin ihan oikeesti. Miten noi etureita? Nyt toimii hyvin. Nyt ei menny enää maksimilukos niin kuin renkaat lukkoon. Et rengas kun menee lukkoon ja sulla tukivarteen, se on sama kuin löysit jarrut lukkoon. Niin nyt ei oo sitä ongelmaa. Et kun tää olisi ollut lähtökohta eilen, niin olisi päässyt opettelemaan tätä rataa.
ja ajamista. Mutta eilen vaan taisteltiin kaikkia vikoja vastaan. Tässä on vielä yksi juttu. Toivottavasti se ei tule. Mikä? Toivottavasti se ei tule se yksi juttu, mikä täällä voi vielä vaikuttaa vähän vitusti. Ai vesisade? Ei. Mä en tiedä, onko se mulle hyvä vai huono tuolla alustaa. Sä paitsi, kukaan ei usko. Mulla on ahdot 09. Älkää kertoa kellekään, mut mä aion 2.1 parina paineen. Takarenkaan paineen. Joo, meinaa pitoa niin saatanasti. Mitä helppoa? Hyvä alusta ja hyvät ripustukset. Tai mitkä ne vehkeet siellä on. Joo. Joo, ja sitten treenitkin meni ketuiksi. Kun ei takajarruvalo toiminut. Sitten vähän selviteltiin niitä ja sitten se kuulemma oli hajonnut se uusi ledinauha ja jätket lähti hakemaan uutta. Ja sitten mä ajattelin, että no ei muuten varmaan ole hajonnut. Ja sitten mä tein itsellenä kiljaa. Rupes rokkaan, niin pääsi yhden treenin vetämään vielä tänään. No yhdellä treenillä on hyvä lähteä lajitteluihin mun mielestä. Eikö sä liitä onnistuneet vain? Oh. Jatketaan tiimissä samalla mallia, vaikka kuski on kierry minimaalisella treenillä takia auki paikalla. Täällä on ei muuta kuin ovea auki ja sinne vaan. Kun haet paino starttinappia, niin kaikki on hyvin. Kierro vaan siellä. Vai onko se niin iso kankki, ettei se pohjusta? Tällä sen tullaan käy vaan sellaan pöntä. Sut puttuu ratti vielä sinne. Siellä on todellakin Markus Naans.
puikoissa. Pesosen Niko. Mekas. Niin. Joo, ja Nikola jäi. Niko oli sitä mieltä, että 3 päivän päähän jäi siitä, että Skyline olisi ollut täällä radalla. Vähän osa puutteita. Siellä on Niko siis palaamassa neliovisen Skylineinsa puikkoihin. Ja siellä oli moottorina just se, mistä Muumi tuossa hetki sitten sanoi, että se olisi niinku kiva. RB30. Joo. Se on väkivaltaisen kuulonen ihan varmasti. Kyllä, ja on Samsonasta ja on Wintersi. Se on niinku, se on raju vehje. Ja kyllä Niko oli vahvasti sitä mieltä, että kyllä se niinku Kuopiossa se on sitten radalla. Mielenkiinnolla odotetaan. Joo. Samaan aikaan äsken. Eli mä saan äsken 60 pistettä. Ja mitä ne sano, mitä kommentoiks ne, mitä ne haluaa lisää tai jotain. Selitätkö uudestaan? Kankaton. Kaikki on Jeesus. Etu pää. Jos tää korjaisi itseäsi, jos muutamia automaattisesti. Eli jos ohjaus olisi kevyt alattaessa, olisi tosi jees. Sitten jokaisessa kohdassa, missä on valkoiset viivat, on sellainen, että nyt mä oon matkustaja, nyt mä oon tässä mukana, nyt mä oon tässä matkustaja. Mut siis mä ajan samalla lailla, en mä joku speksoisi sitä niinku sen enempää. Mä ajan samalla lailla, ei säädetä eikä muuteta mitään. Kovasti vaan tuli saman näköinen. Kyllä tää tästä. Meillä vähän keli vaihtui, että tuli vesisadekeli ja me harjoiteltiin kuivalla. Tää oli eka reeni nyt. Eka reeni, joka oli suoraan lajitteluveto, niin oli märällä ja nyt vähän tutustutaan. Tuossa ohjauksessa on tosi paljon hankaluuksia, se ei oikase. Niin. Oota. Siitä sitten lippistä. 30 kappale. On muuten. Niko Pelkoakin on hetki aikaa taulun päin. Aika kuulostaa. Seuraavaa. Mitä voi etäisesti liittyä? Milloin voi alueesta? Mene sinne valmistautua jo. Siellä on muutama koiran kuvaaja. Muutama junavessa kuvaaja. Semmosta ihan niinku hyvää kontenttia, vai miten ne sanoo. Ja miltä se näyttää muuten? Markus Naams. Se ensimmäinen veto oli huomattavasti parempi. Tuliko sit minkä verran pisteitä? Tää nyt meni nollille, mut. Makelt katos luottoautoa, näkyy heti ajolinjassa. Auto toimii hyvin, mutta sitten tai oikeastaan ei toimi, koska ohjaus takkuaa. Niin silloin tulee Makel epäluottamusta autoa, jolloin se vähän niin ottaa sen viimeisen yrityksen sieltä pois. Vähän tulee varoen, vähän tulee sitten näkyy ajolinjassa ja kulmassa. Mutta meillä tuossa tuli 0 pistettä tuosta äskeisestä, 60 pistet pohjalla. Nyt vaan, että saadaan luottoa äijää, niin tää on päälaji. Kova touhu. Tapa seikkailee tällä kaudella. Mielenkiintoista nähdä, ehtikö Henkka jokin SM-osakilpailu tuon auton. Mutta olen varastanut, ette kovin paljon. Se on muutama koiran kuva. Muutama juna. Mutta ihan niinku hyvä kontentti. Ai tossa se vei noin. Joka vedolla lähtee. Makke. Oliko tää äsken? Mutta jos nyt haluatte, niin leiskapi. Mutta olen varmasti ette kovin paljon. Se on tuolla koiran.
haastatella sun. Aina saa haastatella. Joo, siinä. Niko Pesonen Finrift-tiimistä, kuinka kulkee? Terve, terve. Ihan hyvin kulkee, että vaikka nyt on lomalla autolla täällä niin täys kyllällä, meillä tällä kaudella on tarkoitus ajaa, niin ollaan täällä Markuksen tukena ja nyt tällä kertaa Kallin vetäjän roolissa. Ja hauskaa tää on näinkin ja tuntuu, että olis niinku itse ajamassa. Niin mä katsoin, sulla oli noin kuulokkeet päässä, oliko sä vähän niinku spotterina? Joo, mä kerroin, no, että mitä tehdään ja missä parannetaan ja vähän silleen, että Markuksen eka niin kisa, debyyttikisa, niin lajittelus 60 pistettä, mikä niin kuin on tosi hyvä. Toiselle tämä on nyt niin kuin toinen kerta, kun ajaa tämä lauta. No. Et niin kuin huikea suoritus kaiken kaikkiaan, no, niin kuin on jo tähän mennessä. No, täällä on kiikareitakin nähty, että on, siinä, on, siinä on mielessä. Ja haastava keli. Harjoiteltiin kuivalla, lajittelut märällä, ilman mitään harjoittelua. No. Ja Markus sanoi, että tällä autolla ei ollut ikinä märällä. Että tämä oli eka veto märällä tällä autolla. Monen tämän onko lajittelut jälkeen? Me ei olla katsottu edes vielä sitä. 60 pistettä kuitenkin, joo. Joo. Kyllä, kyllä. Mulle kelpaisi tarra. Noniin, ei siinä. Pistetään mä saan sulle laittaa auton kylkeen. No mitkä tavoitteet kaavio? Varmaan lähdetään niinku ehjän suorituksella ja semmoisella hyvän fiiliksellä. Makke varmaan osaa kertoa tähän paremmin, että mitä se... Tuli pitää vaan ostaa. Niin, niin. Makke kyllä vaan ajaa. Aina on tavoite, että on kiva. Keet vasta lähtee nimeen. Niin jos ei oo kiva, niin en mä oikein usko, että voi pärjätäkään. Mut vielä ei tiedetä, niin miten ne kaaviot menee. Ei, joo, ei oo vielä. Joo, ne varmaan kohta tulee. Ei vaan, ei oo varmaan kuskia esittelyn jälkeen. Niin, se ei siihen enää kauaa. No, yleensä me vihaan sadetta, mutta tällä kertaa mä toivon, että tää satais vettä. Mä olin aika yllättää. Mä olin ollut ihan varma, että kaikki manaa kovasti, mutta esimerkiksi Krissa sanoi, että ei ollut niin paha sateella. Että oli... Sitten oli aika tasaisen liukas. Että niin, ja mä katsoin niin tätä rataa, niin pystyi sanoa suoraan, että se on koko rata on niinku Entryn muotoinen, tai Entryn niinku sama liukkaus on mikä on Entryssä, koska joo, se on niinku paha, että kun on vesilätäköitä ja sitten niin on niinku kuiva. Nyt se on itse asiassa aika paha välikeli, kun se kuivuu. Joo. Joo. Vähän välillä jo näkyy savuakin tulevan renkaassa. Tuossa muuten noin yes, tarrat ja nimmarikortit. Toi on hieno. Onneakin. Markku, missä sun ratti on? Onks nähny rattiin? Missä onks mun Markku ratti on? Se on tässä näin. Markku, hei, missä ratti on? Mennään kuljettajan esittelyyn. Makken ensimmäinen kuljettajaesittely kuljettajan paikalla. Jep. Kova. Mitkä fiilikset? Onks siisti? Joo. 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 Innostunut mies. Innostunut mies. Tässä me ollaan nyt sitten. Taas vaihteeksi. Me meinattiin mennä heittää yleisöä tällaiset pipot, mutta ei vielä olla keksitty, että mihin suuntaan heitetään vai pidetäänkö itsellänä. Hirveetä rahan tuulasta tällainen pipojen heittäminen. Onneksi mikään muu ei ole. Muuten tää on sellainen taloudellinen laji. 60 pistettä, Markus Maas. Jee! Mä taputan itselle. Vittu, mä oon hyvä. Minä lähtö menee. Mä lähden kävelemään, en mä jaksa. 685 pistää Teemu Peltola. Otakse sinne päin, mä otan tänne päin. Otan tänne päin. Ja tänään Pro-sarjamme ensimmäisen kilpailun laittunut veli 87 pisteellä Eemi Kamula. Peräkkäin siinä, että tehdään se puolella. Ei uutu. Se nuolee.
Aivan mahtavaa. Molemmille puolille kaksi tyyppiä. Älkää jännittäkö, se on ihan kiva. Perus promohomma. On se hyvä, että joku edustaa tää. Vaan se on, kun ei teistä oo mihinkään. Joo. Tallipäällikkö! Siitä renkaita. On tässäkin tiimi vittu. Me ollaan katsottu vaan tää Driftmasters kisaa ja Makke lähti vaan ajaa eikä kukaan kattonut sen renkaita. Ne on persis, laita himeen. No. Otetaanko Makke mukaan? Näette DMX-pisteet ja lähtöjärjestyksen selostaja, vedon jälkeen sedostaja sanoo. No ei se nyt ihan hirveä häävi oo, mutta siellä on vissiin niin pienet budjetit, ettei oo mitään seurantaa, mistä vois katsoa tilannetta. Täältä kumminkin kätevästi pystyy drift.fi-osoitteesta katsomaan live-seurantaa. Jotkut asiat on täällä paljon paremmin kuin Irlannissa. Nyt tää paistaa aurinkokin. Markot Naams ja Mikael Houtsonen nyt siinä järjestyksessä, että Naams edellä. Miltä se muumi näytti? Eiks ensin menty toisinpäin? Joo, mentiin ja taitaa Naams mennä tästä jatkoon. Siinä on sen verran Houtsonen pyörähti kolmosklipillä. Joo. One More Time tuli tästä. Selvä, parista. Joo. Otetaan uusi veto. Joo, se on niin pieni, että ei, niin kuin, se jää jo mun korvan taakse piiloon, kun se on tuolla takaviistossa. Silloin kola juoma ja kaikkea. Sulle lähetettiin terveisiä, näitkö? Hyvä. Meni perille.
pikkasen on ollut kaiken maailman puuhaa, mutta Piotr Wieseckki on ilmeisesti nyt sitten vuorossa siellä Red Bullin puolella. Ja nämä viime kaudella sitä tuon, minkä tää nyt on, Riikan kisaa katsoa, niin Wieseckki menee kyllä luvattoman kovaa nyt. Kaavioista. Ai oikein 66 pistettä. Kokke. Mut katsotaas mitä täällä tapahtuu. Täällä mennään One More Time ja Markus Naams ja Mikael Houtsonen. Siinä nyt kun molemmat enemmän tai vähemmän sumputti toisiaan. Nyt näkee hyvin tässä kuvassa ton, että rata on osittain kuiva, osittain märkä. Näkee hyvin, mitkä kohdat on kuivunut. Niin on todella mielenkiintoinen. Ja sit vielä toi suojatie tuo oma osuutes. Naams jatkaa tästä parista. Saakeli, kun mullakin on öljylämmöt joku 140 jo. Et mulla on öljylämpö. Ei juma, mä voitin. Heitti, mä ajan ekoa kertaa kilpaa. Minkä tavalla vastaamme sit ajan? Joko Härmän Eemiä tai Kelleriä tai Haapalaa. Tänne muistan, niin Naantalle Kylpylässä ollaan käyty ihan sille kylpylöimässä. Niin se on ihan kiva paikka. On siellä aurinko paistanut, on siellä kylläkin kanssa ollut väliin niin pirun kylmä. Teemu Peltola, Markus Naams nyt sitten toiselta puolelta Kaaviota. Ja Peltola menee kovaa. Teemu tuolla livenkin puolella laittoi, että älkää menkö vielä mihinkään, että hän ajaa vielä. Ja Naamsilla ongelmia nyt siellä kolmosklipin kohdalla. Se on tosi haasteellinen kohta, tuo melkein pitäisi käydä kysymässä, että mikä siellä on ollut sitten ongelma. Pesosen, anteeksi. Nyt sä sekoitit sen tää nimi, nyt mä huomasin. Niko Pesosen, joo me katsu. Ja Niko Pesosen autohan tuo on millä Naams ajaa, mutta Pesosella ei Niko puheiden mukaan ikinä ei Silviä osunut sormiin silleen niin tuntunut omalta. Nythän haluu palata Skylinen puikkoihin ja se ei oo kaukana. Toivottavasti nähdään Niko sitten
neliovisen Skylinein puikoissa taas Kuopio SM-kisassa. Ja nahkatakin helmat heilattaa, kun Asko Tulonen lähettää autot liikkeelle. Naams edellä, Peltola seuraa. Ja Teemu Peltola tulee lähellä ja katsotaan taas tää kakkos-kolmos klipin välinen alue. Haasteellisia ongelmia vähän molemmilla, mutta selvitään siitä ja hyvin pysyy Teemu lähellä. Ja nyt tullaan jo ja siinä pikku osuma. Teemu joo, osuu. Taisi tulla. Teemu vähän ehkä niin kuin ei olisi tarvinnut olla noin aggressiivinen, koska tietty jos ei ole ketään kertomassa, että niin voit ottaa vähän rauhassa. Mutta on hänellä. Tommi Revonniemi. Ei niin onkin, juu. Joo, mä Revonniemiöt kysyinkin, että mitä Teemulla on mennyt, mutta oliko tää nyt isompi virhe kuin se, mitä Naamsi teki itse edellä ajaessa? Ei kun, anteeksi, seuratessa. Auto. Se on sitten taas Kuuset Vinylsin, mikä se nyt oli tämän kaverin nimi, mutta sieltä kumminkin tämä suunnittelija, niin tekee hyvän näköistä jälkeen. Sen käsiala on tuo auto, sitten Jiri Haapala auto, joka on todella siisti näköinen. Jirillä nyt oli tänään semmoinen sukkakeissi. Että mä ajattelin, että pitäisikö siihen niinku antaa uusi lempinimi. Niinku. Teemu Peltola jatkaa tästä parista. Kyllä me nyt ollaan varmaan. Ja tässä oli, että Naamsi molemmat vedot oli paperilla ns. Nollia ja Teemullakin... Onko pahasti jumissa? ...veto oli. Mulla ei oikein omi enää. ...liidin perusteella on Teemu sitten. Oikein näin, kun ihan tarkkaan. Tää on Asara. Peltikähän nyt on tuohon oven eteen. Ei, kyllä tää oli nyt tässä. Voidaan mennä tuohon parkkikselle. Eli ei tarvi ajaa? Ei tarvi. Okei, hyvä eka päivä. Niin oli. Joo, ihan oltu. Oli hyvä eka päivä. Saatana kun on se samppani hallilla, se on hieno vetää uudelle puvulle. Joo, kaataa nippaa saatana lopuksi. Oli kyllä helppo vastustajakin. Liian helppo. Oli pakko antaa vähän. Ei se liian helppo ollut vastustaja, mutta ei. Meillä on ehkä tasaväkistä autot. Ei sitä ehkä aja. No kai sen ajamaan voitti periaatteessa. Joo, peeni vähän lisää. Eikä tullu edes katon niin pahoa vauhti. Mitä vois kuvitella? Henkaa tänne! Ja ihan teille kaikille tuleville driftinkuskille haluan sanoa niinku tämmösen pikku vinkin, että miten pääsette nakkisuojaan. Otatte kameran käteen ja rupeatte puhua sille, niin ei tarvitse tehdä tätä Viikko
Mikko! Kasaamis juttu, kun mulla on tässä YouTubeen tekemistä. Ei, kun mulla on tähän nyt, mitä te tehdään nyt YouTube-videoon? Mikko! No? Tarvittais ei, kun mulla on nyt YouTube kesken. Hei, menkää nyt pakkaamaan, tää täytyy saada valmiiksi. Hei hei! Nimmareita. Teemu päättää heittää rekkaan, koska kakkoskutun jälkeen turhaan. Hei, kiitos kun katsoit videon. Nyt mä yritän saada tää heti tällä kisaviikolla ulos teille tuupilaisen katsojille. Tänään oli vähän erilainen video. Meidän Markus suoriutui tästä päivästä erittäin hyvin. Joo. Kerro oma sana tähän videon loppuun, että miten tää päivä meni ja minkälainen kokemus oli driftin kilpailu. Hyvin meni, hyvä kokemus, hirveä kiire koko aika. Nälkäs, välissä oli kylmä, sit tuli ihan sika kuuma, sit tuli taas kylmä, sit väsytti, sit halus mennä himaa, sit halus mennä ajamaan. Ja nyt on aika lämmin, nyt alkaa tulla taas vähän kylmä. Haluatko tehdä tätä lisää? Haluatko tehdä tätä lisää? Joo. Noniin, eli ei mitään, laittakaa kanava tilaukseen. Kommentoikaa tonne alas, mitä te piditte tämän tyyppisestä kontentista. Mä enää sitten sanoa, että laittakaa tiimi tilaukseen tietystä summasta. Mut joo, sponssata saa, ei oo pakko. Ja niin ei mitään, nähdään seuraavassa videossa. Hei hei! Moro.